Heipä hei ja tervetuloa uuden videon pariin. Tänään me sisustellaan marsujen häkki. Eli mulla on tämmönen vanha sängyn runko, jonka päälle mä oon sit rakentanut muovimatosta, kompostikehikoista ja sit taikakuutioista häkin. Ja tää on kooltaan 80x200. Itse tehty häkki on oikein hyvä vaihtoehto tehdashäkille, jos ei halua maksaa itseään kipeäksi semmosesta kunnon kokoisesta tehdashäkistä. Aloitetaan laittamalla tänne vessalaatikot. Mä oon siis pyyhkinyt ton pohjan jo siistiksi ja mä vähän tos mietin sitä, että miten päin mä noin tonne laittasin. Ne mahtuu tolleen musta kätsyimmin, mutta niitä voisi hyvin pitää myös noin päin. Mut päädyin sit tosiaan tähän, että päädyissä on molemmissa laatikot. Ja mulla on kuivikkeena täällä purua sekä pyyhkeitä. Ja nämä pyyhkeet on semmosia, mitä on ilmaiseksi saanut ja ne on niinku joku ihminen on käyttänyt niitä jo ennen minua ja tälleen, että niillä on pitkä elinkaari jo valmiiksi, niin viitsin sitten pistää tonne marsuillekin. Ja tosiaan tässä näkyy, kun on lisätty nuo purut tuonne, hyvät kerrokset, niin imee hyvin sit pissaa eikä ala haisemaan niin nopeasti. Sitten katsotaan heinätelineet. Mä tykkään pitää heinätelineissä heinää, että se pysyy vähän pidempään sitten tuoreena ja semmoisena hyvänä ja voi tarkistaa, että onko telineessä heinää. Sen jälkeen katsotaan virikkeet. Mulla on kaikki tämmösiä pajusiltoja, tunneleita sun muita. Sitten on tämmösiä ite väkrättyjä. Tääkin on joku Ikean hylly, minkä päälle mä oon pistänyt sitten mattoa tolleen nippareilla. Että marsut saa sitten pomppia sen päältä tonne vessalaatikkoon. Sitten löytyy pehmopetiä ja kaikkia tämmösiä muita puisia hykkeleitä sun muita. Tää on nyt lopputulos, mihin päädyin tämän sisustuksen kanssa. Tosiaan mökkejä kuuluu olla vähintään se määrä, minkä verran on marsuja. Mulla on täällä 3, mutta mulla mahtuu tonne hyvin enemmänkin kuin 3. Sitten on vielä nämä pullot. Mulla on tosiaan 2 pulloa ja se on tälleen hyvä, jos on useampi, tai kun on useampi marsu, niin on hyvä, että on useampi pullokin. Ei tarvitse tapella ja sitten on molemmissa laatikoissa omat heinät. Mä voisin ihan pikaisesti loppuun tässä käydä läpi, että mitkä vaihtoehdot on marsun häkeille. Eli ensimmäinen on tehdashäkki. Tehdashäkit on yleensä nimensä mukaisesti tehdasvalmisteisesti tehtyjä muovipohjaisia metalliyläosaisia häkkejä. Ne on yleensä muussa niin kuin eläintaloudessa tosi turvallinen vaihtoehto. Eli jos ajatellaan, että sulla on kissaa tai koiraa tai muita tämmöisiä petoeläimiä, niin sitten se on hyvä vaihtoehto ja siellä marsu pysyy todennäköisemmin turvassa niiltä muilta eläimiltä. Se on hyvä vaihtoehto, mutta se on aika kallis vaihtoehto, jos haluaa kunnon kokoisen häkin marsuille. Toinen vaihtoehto on itse tehdyt häkit, eli vähän niin kuin tämä mun häkkini, niin on itse tehty ja väkerrelty materiaaleista, jotka on ihan kohtuullisen helppo puhdistaa ja saa just sen kokoisen ja näköisen, kun itse tykkää. Toki siinä pystyy myös itse vaikuttamaan siihen, että minkä hintainen siitä häkistä tulee. Että pystyy vaikuttaa, niin kuin, että ostaako sitä 5€ neliö maksavaa muovimattoa vai sitä, joka maksaa vähän enemmän, joka on sitten vähän laadukkaampi. Se on niin kuin, ja tässäkin on hirveästi variaatioita, että voi tehdä taikakuutioista, voi tehdä puusta, voi tehdä pleksistä, voi tehdä vanhoista huonekaluista, että siinä on ihan niin kuin mielikuvitus ja se turvallisuus tietenkin rajana, että sitten pitää taata se, että se marsu ei pysty karkaamaan sieltä ja että silloin on turvallista siellä asua siellä häkissä, erityisesti jos taloudessa on niin kuin muitakin eläimiä kuin marsuja. Lainsäädännön mukaan minimi häkkikoko on 2 marsulle 120x60, mutta ehdottomasti isompi on aina parempi. 3. vaihtoehto ei varsinaisesti ole häkki, mutta se, että marsuilla on oma huone, eli niillä on vaikka lattialla joku tyyli koko huone tai sitten iso rajattu alue. Semmoisen puhtaana pitämisestä mulla ei ole mitään kokemusta ja mä luulen, että sellaiselle alustalle paras on just kuivikkeeksi fleese tai pyyhkeet tai joku tämmöinen, missä on niinku fleese plus vessalaatikko yhdistelmä. Sitten kuivikkeista sen verran, että mä oon itse kokeillut joskus fleese-kuivikkeita tai just niinku fleese-vilttejä sun muita, mutta mä oon todennut, että ne on vähän hankalia ja se peseminen on aina oma rumpansa, että sit pyykkikone ei välttämättä kestä sitä, jos ei sitä tee niinku oikein ja tarkasti.
Toinen vaihtoehto on noin pyyhkeet just, että sit jos on jotain käytettyjä pyyhkeitä tai muita, niin niitä on kiva sit käyttää. Ja pyyhkeet imeekin ihan suht hyvin sit, jos pissaa tulee siihen ja marsut oppii niin kuin mun kokemuksen mukaan huonosti käyttää vessalaatikkoa. Niin sen takia noin pyyhkeet on oman mieleen ihan kätsyjä. Mä en itse pese noita pyyhkeitä, mä heitän ne pois, koska ne on nimenomaan, että ne on ollut niin pitkään jo käytössä. Ja mä pidän niitä ihan sen maksimiajan, mitä ne nyt tuossa häkissä voi olla. Että eivät mene sit yhdestä pienestä liasta vielä pois. Sitten tietysti yksi vaihtoehto on kans ihan vaan purut. Eli koko häkin pohja täyspurua. Se on varmaan helpoin ja halvin pitää puhtaana. Mutta puru kyllä sotkee tosi paljon. Ja jos sä oot rakentanut itse häkin, niin se vaatii tietynlaisen pohjan, että sieltä ei lennä ihan kaikki. Esimerkiksi tää mun häkki niin ei soveltu siihen, että täällä olisi koko pohja purua. Sitten yksi kuivikevaihtoehto on pelletti. Pelletti on toki vähän kova marsun jalalle. Että se menee pienissä tiloissa, mutta sitä ei oikein koko häkkiin voi laittaa. Että sitten siellä marsun tilassa pitää olla sellaista pohjaa, mikä ei ole kova sen marsun jalan pohjalle. Sitten yksi, mistä mä oon ihan vastikään kuullut, on ollut turve. Ja tämmöistä myydään tämmöistä puruturvesekoitusta. Joka siis ilmeisesti on semmoista ruskeeta, tummanruskeeta. Imevä, se imee niin kuin kosteuttaa hyvin, mutta mä oon kuullut, että se on aika pölisevää. Että se ei ehkä sisätiloissa toimi yhtä hyvin kuin jossakin tyylin talliolosuhteissa. Monet heppa-ihmiset tykkää käyttää turvetta, koska monilla on myös marsut sillain niin kuin tilassa, missä sillä ei ole väliä. Tai mä oon ainakin näin käsittänyt, että sitä ihmiset käyttää niin kuin kuivikkeena. Se on varmasti aivan toimiva kuivike, mutta mä luulen, että normiasuin olosuhteissa, niin turve on turhan pölisevää. Hamppua ei saa käyttää marsun lainkaan. Siinä on tukehtumisriski, jos marsu syö sitä. Mulla oli itselläni hamppua tuossa testissä hiirillä, mutta se oli kyllä aivan liian siis voimakkaan hajuista mun nenääni, että hiirille sitä voi käyttää, mutta en mä kyllä niin kuin jatkossa enää osta toista pakettia, se on niin vahvan hajuista, että me pysytellään näissä puruissa nyt sitten. Ja tosiaan noista pyyhkeistä piti vielä sen verran sanoa, että jos huomaat, että marsu alkaa syömään niitä tai muuten on kiinnostunut niin kuin huonossa mielessä niistä, niin ota ne heti pois ja vaihdat johonkin toiseen kuivikkeeseen, koska marsu voi saada siitä sitten suolitukoksen ja muuta, jos se alkaa syömään epäsopivia materiaaleja. Haluaisin tähän loppuun vielä lisätä, että mä en ole minkään sortin ammattilainen näissä asioissa. Mä oon vain harrastelija ja mulla on niin kuin itselläni kiinnostusta asian tiimoilta. Ja mäkin oon koko ajan niin kuin utelias kehittymän asioissa ja oppimaan uutta. Että tää on tämmöstä oppimista elämä kaikki. Ja mulla on nyt vähän päälle 10 vuotta ollut marsuja, niin oon kerinnyt tässä kokeilemaan ja ihmettelemään kaikenlaista. Ja tullut siihen lopputulokseen, että tää on meille toimivin systeemi. Kiitos paljon, kun katsoit videon. Toivottavasti tykkäsit ja me nähdään seuraavalla videolla. Se on siihen asti. Moi moi!